Sipilä myönsi, että hänen mielessään on käynyt ajatus myös siitä, että hinta pääministerin asemasta on ollut liian kova. Kyllä mä sitäkin olen miettinyt moneen kertaan, että ellei tässä tehtävässä olisi niin kuin suurempi näky, isompi visio siitä, että minkä vuoksi tätä tekee, niin varmaan olisin jo sanonut, että pitäkää tunkinne. Ette kuitenkaan sanonut? En, koska se iso visio ohjaa se, että haluan, että hyvinvointiyhteiskunta Suomessa pelastuu ja eriarvoistumiskehitys saadaan pysäytettyä ja tiedän, että meillä on siihen nyt oikeat lääkkeet olemassa. Ja haluan olla viemässä tämän projektin maaliin saakka. Sipilä sanoi, että hän on turhautunut myös siihen, että on useasti joutunut avaamaan tietoja sijoituksistaan. Sipilän mukaan hän ei voi enää avoimempi asiassa olla. Sipilältä kysyttiin muun muassa Nordeaan tehdystä rahastosijoituksesta. En pysty sitä tarkemmin kuvaamaan. Sen sisältö vaihtuu kuukausittain ja siitä päättävät ne, jotka sitä rahastoa hallinnoivat. Ja siitä tulee joka kuukausi raportti ja sen raportti voi toimittaja ja kuka tahansa lukea. Ja olen laittanut sinne sivuilleni myöskin linkin siihen helpottaakseni tätä ja ollakseni täysin avoin siinä. Avoimempi en oikeastaan enää voi olla. Eli miten te seuraatte, mitä näissä sijoitustuotteissa instrumenteissa tapahtuu? En mitenkään. Edes tämän raportin välityksen? En ole ikinä lukenut tuota raporttia. Miksi ette? Minulla on muuta tekemistä nyt. Näin pääministeri Juha Sipilä Seija Raution haastattelussa. Ruotsin työmarkkinajärjestöt eivät halua antaa Suomelle suoria neuvoja Suomen palkkamallin luomiseen –